Tässä se on, asiakkaan idea, tai oikeastaan energiamurroksen luoma pulma. Tässä taas on Akamonin Vellu, mies, joka tarttuu toimeen. Luulet varmaan, että se on pelkkä paperi. Ei suinkaan, vaan Akamonille se on kaiken alku. Tässä on Akamonin ydintiimi. Nämä kaverit siis kehittää digitaalisia ratkaisuja energiayhtiöille. Paljussa esimerkiksi, koska kuningasideat syntyy kaukana kulmahuoneista. Ja sitten idealle luodaan siivet. Jokainen tiimiläinen tuo oman taitoksensa. Se on kovaa asiantuntemusta ja syvällistä ymmärrystä asiakkaan bisneksestä. Pitkällä kokemuksella. Sitten idea viedään käytännön tasolle ja kokonaisuus alkaa hahmottumaan. Ei vain yhtä ratkaisua, vaan sellainen, joka räätälöityy, skaalautuu ja kehittyy liiketoiminnan mukana. Akamon ei tyydy vain ratkaisemaan ongelmia, vaan muuttaa koko pelikentän. Se on luovuutta, joka syntyy halusta kehittää arkea helpottavia asioita energiayhtiöiden asiakkaille. Ja hyvin usein siinä on myös onnistuttu. Tässä se nyt on. Kaiken väännön ja käännön lopputulos. Ideasta on syntynyt jotain ainutlaatuista. Ei mitään perusratkaisuja, vaan jotain, mikä nostaa riman uusiin korkeuksiin ja jopa ylittää asiakkaan odotukset. Anna meille idea. Me luomme sille siivet. Aina pienellä Akamon twistillä.